Joo, 18. päivä täällä. Ollaan likipuolin 4 aikaan päiväkävelyllä ja Kukkulan kuningas on tuolla noin iso kasa jo tuolla ja täällä on se rooppi, mitä ne tuossa kaivaa sitä venesatamaa. Kyllä sinne syvään monttu tulee, kun kerran tuolla on läjitetty noin, että se on jo noin tuolla korkeat kasat on. Korkeaksi on kasa siellä mennyt. Tuommoiseksi, noin jo. No niin, hyvä, sitä tulee satamasta. Varmasti tulee hyvä. Hyvä ja syvä, nää. Jaa, puolen päivän tilanne täällä rantatoppilla. Sataman rakennustyömaalla näyttää tälle jo hyvälle. Ja se näyttää täällä viimeisiä noita tuota rakentamisen aikaisia teitä täältä altaan pohjalta ollaan siinä kaivamassa ylös. Ja täällä tämä allas näyttäytyy koko komeudessa jo tämmöisenä. Tuollakin on vielä noita kaivumaita on tuolla ottamassa tuolla ihan tuolla altaan tuota etupäässä. Etupäähän se tuolla on, kun sillä on yläjuoksu tuolla. Tuolla se on tuolla silotornin juuressa on se Resendo ja Tatjana ja Oululaiva ja Alpo ja tämmösiä. Täällä tämä allas on koko komeudessa. Tästä se lähtee. Joo, kesällä siihen sitten aukastaan luukku, tuolta pannaan vesi. Hyvää sitä tulee ja syvää.